Meillä on täällä Liisa Lilja, paratriatlonisti, vierailulla ollut Kempeleen lukiolla. Ja näin hyvän luennon jälkeen muutamalla haastattelukysymyksellä. Voitko kertoa ihan lyhyesti, kuka olet näin kamerallekin? Liisa Lilja tosiaan ja paratriatlonisti. Ja mitäs muuta mä sanoisin? Isosisko, se on tärkeä sana, koska isosiskon sä joudut aina antaa pikkusiskon voittaa, niin nyt sä oot tosi kilpailuhenkinen, koska sä nyt sä haluat olla se ykkönen, niin se on tosi tärkeä. Ja sit sä oot joutunut isosiskon näin luomaan se oma polkus, niin mä koen, että isosiskon rooli on ollut mulle tosi tärkeä tässä urani menestymisessä. Mutta tosiaan MMHP:tä viime vuonna ja Riijassa paralympialaisissa sitten ensimmäinen paralympiastartti. Neljäs sija. Se oli se hippomitalli, eikö se niin ole? Se on joskus karvas neljäs ja mullekin jäänyt pikajuoksusta. No niin. Tänä vuonna meidän koululla on lukiolla kansainvälisyysviikkojen teemana Voi hyvin kasvaa vastuuseen. Niin mitä hyvinvointi sulle merkitsee? Hyvinvointi? Mun mielestä se, että jokainen ihminen on vastuussa siihen omasta kehosta ja pitää huolta siitä, että tehdä, että ei se ilmatteeksi tule se hyvinvointi. Sä joudut tekemään sen eteen paljon töitä ja samalla kun itse vammautuu, niin että vaikka yksi raaja niin kun lähti, niin ei se sitä liikunnallista poistanut. Et monet ajattelee aina sillä, kun tulee joku vammautuminen, niin nyt on syy jäädä paikalleen, mutta eihän se sun luonne mihinkään muutu. Tai mitä. Ja aina on niin kun näitä, että mulla on 3 raajaa, niin pystyy vielä liikkumaan. Ja oikeastaan mulla on aika montakin nyt näitä jalkoja, vähän liikaakin väliin. Positiivinen. Positiivisuus ja se ratkaisee monesti. Niinpä. Sulla varmaan on, kuultiin tuossa, sulla on tosi täydet päivät ja on niinku aikataulua, jos jonkin sorttista leiriä maailman toisella puolella. Mutta mitä sä teet silloin, kun sulla ei ole mitään tekemistä? Mitään tekemistä? No sit mä keksin jotain tekemistä. Et mä oon just semmonen, että mä en oo kyllä hetkeäkään paikoillaan. Et sehän on mulla vähän tämmönen heikkouskin, mutta mä rakastan saunaa. Se on mulla yksi semmonen, mitä kaipaa aina ulkomailla. Et saunominen, koska mä inhoan kylmää, niin se on yksi. Ja sit mä tätä Pepsi Maxia harrasta, että hae kaikista alennusmyynneistä, jos vaan saa Pepsi Maxia halvalla, niin sitä hamstrataan. Ihan kun olis, ja se loppuisi joskus, mutta joo. Ja sitten nyt mä oon alkanut tätä ruoanlaittoa oikeesti teoriaa opiskelemaan, että Masterchefit, kaikki kokkiohjelmat, mitä vaan tulee, niin niitä seuraa. Ehdottomasti. Mitä suunnitelmia tai haaveita sulla on tulevaisuudessa tai tulevaisuudelle? No siitä, että mä oon aina nauttinut mun työnteosta, ihan sama mitä se on, että tekeekö sitä opiskelu eteen tai tekeekö sitä urheilu eteen, mutta mä toivon, että mä pystyisin jatkamaan tätä mahdollisimman pitkään, tätä mitä mä nyt teen, että elän kyllä aika niin kuin unelmaani, että saan urheilla ammatikseni ja opiskella siinä sivussa, niin että kyllä mun tavoite on ihan, että sais vielä jatkaa seuraavat 8 vuotta ainakin. Joo. Ja sais kaikki nämä 3 raajaa vielä pitäisi tallella, niin se olisi myös aika semmoinen positiivista. Se olisi kyllä varmasti. Monihan meistä lukiolaisistakin tähtää hyvin korkealle ja mahtaviin ammatteihin ja hyviin opiskelupaikkoihin. Minkälaisia terveisiä haluaisit lähettää meille lukio-oppilaille? Hirveästi vaikuttaa se oma asenne siihen, mitä tekee. Että mä olen sanonut, että mikä on niin kuin kestävyysurheilusta ja opiskelijassa, niin se lahjakkuus on sitä, että sä nautit siitä työnteosta. Että se työnteko niin ratkaisee siinä. Että mun mielestä, että jos sä asetat, että älä unelmoi, vaan alat tekemään sen eteen, muuta se unelma niin kuin tavoitteeksi. Ja kaikki on kyllä ihan niin kuin mahdollista. Mun tavoite, ja silti pitää olla se, että aina sattuu matkan varrella, tulee niitä muutoksia. Et mä jos sanon, että mun unelma ei ole ikinä ollut, että musta tulee paratriatlonisti. Musta piti tulla se vapaa intiaani. Mutta aina kun on tullut niitä muutoksia, niin mä oon ottanut ne vastaan ja jatkanut silti eteenpäin. Että koko ajan se suunta pitää olla eteenpäin. Joo, no, kyllä noilla ohjeilla pitäisi kirjoittaa pitkästä matikasta L. Eikä me lopeteta näihin kuvia tunnelleihin.